katsotaan, että mihin tämä maailma on nyt menossa ja että minkä tyyppisiä drivereita nyt on liittyen tähän ilmastonmuutoksen hillitsemiseen ja sopeutumiseen liittyvään bisnekseen, niin varmasti tämmöisiä niin tulevaisuuden mahdollisuuksia Suomelle, niin strategisia alueita Suomelle, että mihin kannattaisi panostaa ja missä on mahdollisuuksia, että meillä on hyvä pohja jo olemassa. Ne on muun muassa energiatehokkuus rakentamisessa, että kuten tiedetään, niin rakennussektorilta syntyy lähes 40% hiilidioksidipäästöistä, niin tämä on semmoinen osa, että mihin on pakko panostaa ja sekä niin uudisrakentamiseen sekä saneeraukseen. Että tässä on huikeita mahdollisuuksia Suomelle ja kannattaa satsata. Toinen osa-alue on sitten, liittyy liikkumiseen ja siellä sitten puhtaammat polttoaineet. Et Suomella on hyviä avauksia, löytyy biopolttoaineista ja tämä on varmasti semmoinen tulevaisuuden juttu myöskin ja tämä varmasti strateginen tärkeä osa-alue ja yritykset kuten Neste Oil ja Esti1, niin heillä ja heidän ratkaisuilla varmaan tulee olemaan tulee olemaan suuria mahdollisuuksia maailmalla. Muita, siis totta kai nämä uusiutuvat energiamuodot ja siellä sitten, että ei pelkästään nyt sit bioenergia, missä me ollaan jo todella hyvä, mutta sitten nämä vielä suuremmat mahdollisuudet avaavat uusiutuvat energiamuodot, kuten tuulienergia ja miksei myös aurinkoenergia, ja ne varmasti tärkeitä osa-alueita vähentää hiilidioksidipäästöjä Suomelle hyviä mahdollisuuksia. Nostaisin vielä esille sitten liittyen tähän Suomen hyvään sähkötekniseen osaamiseen, muun sähköautot, että tämä on semmoinen kanssa osa-alue, että mietitään, että meillä on 2 isompaa koulukuntaa nyt maailmalla, että isommat kehityssuuntaa, puhutaan biopolttoaineista ja sitten puhutaan paljon kanssa sähköautoista ja tässä on kaksi niin vahvaa mahdollisuutta ja missä meillä Suomessa on hyviä mahdollisuuksia hypätä tähän markkinaan mukaan. Et sähköautot, se koko se osaaminen ja se ja ICTkin, mikä sinne liittyy, sähkövoimatekniikka ja taajuusmuutet ja niin edelleen, niin siellä on hyviä mahdollisuuksia. Samoin sitten, jos jatketaan tässä niin energiapuolella, niin älykkäät sähköverkot, että siellä koska uusiutuvien energiamuotojen osuus lisääntyy sähkön tuotannossa ja on tarkoitus vähentää sähkön kulutusta, niin mitä nämä uudet älykkäät sähköverkot tarjoaa ja näyttää siltä, että kukaan maailmassa ei vielä oikein ole ottanut semmoista vahvaa roolia näissä älykkäissä sähköverkoissa. Et meillä on huipputoimijoita siellä, on Nokia Siemens Networkia ja on Elisa ja on ABB:tä ja Tel Corporationia ja niin edelleen. Uskon, että tästä segmentistä nousee tärkeä osaamisalue Suomelle. Lähtökohdat on todella hyvät Suomelle menestyy ilmastomarkkinoissa. Et meillä on hyvin vahva R&D-panostus ja on odotettavissa, että Suomesta nousee ja tulee jatkuvasti hyviä ratkaisuja. Ja että Suomi tulisi menestymään paremmin, että Suomi vielä voimakkaammin pitää ottaa tämmöinen tietojohtaja rooli tässä ilmastobisneksessä. Ja siinä pitää rohkeammin lähteä vielä nimenomaan sillä tiedolla ja sillä taidolla ottamaan niitä markkinoita haltuun, eikä miettiä, että volyymilla, sillä me ei tulla koskaan pärjäämään. Ja kaikkea ei tarvitse aina Suomesta tuoda, että otettaisiin semmoinen se ratkaisijan, se koko ajan rooli ja sitten opetellaan hyvin paketoimaan se ja markkinoimaan sitten loppuasiakkaille. Ja tämän lisäksi niin tärkeä osa-alue, että me tullaan menestymään ja Suomi todellakin ottaa omansa tässä ilmastonmuutoksen hillintäbisneksessä, niin on, että pitää miettiä uusia tehokkaita rahoituskeinoja, sekä projektirahoituskeinoja isoille hankkeille, sekä sitten ihan ottaa uudelleen tämä pääomasijoitustoiminta vielä voimakkaammin, nähdä se mahdollisuutena saada osaamista ja ulkomaisia pääomia suomalaisiin yrityksiin.